keskiviikkoiltaa. Lepopäivän kunniaksi muistellaan hetkinen vanhoja. Erittäin mielenkiintoista jälleen. Jees, viime viikonloppuna kilpailtiin ECC-maastoissa, eli Euroopan seurajoukkueiden Eurooppa Cupin maastojuoksukisat. On järjestetty monena vuonna. Tänä vuonna oli Espanjan Castellonissa. Siellä oli ainakin HKV:lla juniorityttöissä joukkue. En tiedä, kaksi joukkuetta, mutta valitettavasti ei ollut sitten enempää naisissa tai miehissä tai sitten pojissa. Muistelin tosiaan vanhoja, että Castellonissa ollaan oltu vuonna 2013 JK-porukalla. Silloin joukkueella Henri Manninen, Jani Lakanen, Miika Takala ja Jaakko Nieminen. Löysin tulokset. Meistä neljästä Henri oli paras, siellä 37, Jani 47, Miika 68. Jaakko tässä näkyy, ei joukkueeseen mahtunut kuin kolme, mutta kuitenkin tässä järjestyksessä. Eli kertoo hyvin tästä kilpailun tasosta, että tosi kova kilpailu. Käytännössä Euroopan parhaita siellä on. Muistat, silloin 2013 toi Andrea Lalli voitti sen ja päästi johonkin poserauskuvaankin. Ja sitten oli Ajan Lambdassa tai joku vastaava oli myös silloin 2013. Tänä vuonna katselin tuloksia, niin siellä on Rodrigue Kvisera Castellonista voittanut, eli kotiseuran edustaja juossu, Oscar Celimo, kenialaistaustainen varmaan, niin kakkonen, italialainen, kun Espanjassahan tosiaan Castellon on. Sitten kolmas, Ruben Longosiva, varmaan myös kenialaistaustainen, ja Rono neljäskin, että kenialaistaustaisia jotakin eurooppalaista seuraa edustavia juoksijoita siellä on, mutta tosiaan niin JK:lla ollaan oltu siellä aika monesti. Mä tästä luettelen 2009 Turkin Istanbulissa, 2010 Espanjan Bilbaossa, 2011 Cingui Mulini Italia, 2012 ei oltu Espanjassa Castellonissa, 2013, 2014 Albufeira Portugali ja sitten uudestaan 2019, aika monen vuoden tauon jälkeen, niin uudelleen Albufeira Portugali. Nämä on ne, missä niin kuin tosiaan JK:n edustajana on saanut olla ja mielelläni niin kyllä sinne menisi, jos vaan tulisi valinta tai että JK pääsisi. Sehän on määräytynyt perinteisesti sen mukaan, että miten on maastojuoksussa edellisenä vuonna pärjännyt. Se oli aikaisemmin, että pitkä, miesten pitkä, jos miesten joukkue menestys, niin miesten pitkä joukkueen menestys sen niin kuin määritteli. Nykyään kun pitkällä matkalla on naisten ja miesten kisa yhdistetty, niin se vähän, en tiedä miten se painoarvo tai muu vaikuttaa. Toki siinä on vissiin vähän kokonaisuutta katsottu, että sitten myös se lyhyempi, onko se nykyään sitten 6 kilometriä vaikka kuinka, niin menestyminen siinäkin sitten katsotaan, mutta ilmeisesti JK ei ole saanut kutsua vähän aikaa. Toki ei ole miehetkään ollut niin hyvässä kunnossa, se täytyy kyllä myöntää, mutta uusi sukupolvi, Emil Helander ja Otto Kaario, Jussi Eskola YM on tulossa, että varmaan saattaisi niilläkin olla nälkää tammikuun tai helmikuun ensimmäisen viikonlopun kilpailulle jossakin Euroopan tämmöisessä suuressa maastojuoksutapahtumassa. Tämä Castellon on ilmeisesti semmoinen paikka, että siellä niin kun se on käytännössä puisto aika lähellä merta, niin semmoinen, missä usein järjestetään maastojuoksukisoja vähän niin kuin näissä muun muassa Albufeirassakin. Ja semmoisia hienoja tapahtumia, mihinkä niin kuin kannattaisi pyrkiä ja lähteä kilpailemaan. Tosiaan talvea vähän katkaisemaan sillä tavalla, että pääsisi tulla Etelänmaassa käymään. Mutta tosiaan oli viikonloppuna siellä kisa ja löysin täältä YouTubesta sitten tuloksia ja löysin jonkun vanhan videonkin ja tosiaan selvisi, että 2012, eli edellisvuonna kun me oltiin, niin
Silloinkin oli se ECC-maasto, että taisi olla Siuntio siellä. Näkyi Jarkko Hamperikin tuossa juoksevan. Ja tosiaan 2013 oli sitten pojissa Siuntion joukkue. Ja silloin muun muassa muuan Eero Saleva ja Topi Raitanen oli siinä porukassa. Ja tämmöisiä nousevia kykyjä, niin sillä hetkellä 10 vuotta tosiaan on aikaa kulunut sitten siitä maastoksen kisasta. Tein tätä tämmöisellä Relive-kännykkäsovelluksella, tein sitä videon, joka tulee tässä kohta lopussa. Eli pääset fiilistelemään, että minkälainen oli se musiikin kera, se juoksutapahtuma. Blogitekstiäkin löytyy. Laitan ne tähän vaikka sitten YouTubeen, laitan tämän videon, niin sitten vähän näitä mitä tekstejä sillä kertaa niin kuin niistä kisoista kirjoittelin. Mutta jälleen tämmöinen, niin kuin yritin koota yhden tapahtuman tämmöisestä hikimuistosta kisareissusta. Ei muuta kuin nauttimaan uudesta videosta ja orjasta.